Terve! Tervetuloa taas Fellusen linnakkeeseen. Tänään päivän epistolla tekstinä on ulkonäköille minua tärkeää. Lätinä on puuta heinää. Eli joskus kuulee ihmisten sanoman, että kemiat ratkaisevat. Että ulkonäkö ei ole minulle tärkeä, siis minä en välitä yhtään ulkonäöstä. Kemiat ovat tärkeitä. No vähän nyt analysoidaan, mitä tämä ihminen itse asiassa sanoo ja miksi. Eli ihminen, joka tällaista väittää, niin hän on itse lähes poikkeuksetta niin merkittävän ylipainoinen, iältään vähän vanhemman puoleinen ja sitten yleensä nainen. Okei, miehiäkin on, mutta mun kokemuksen mukaan nämä miehet on kyllä sitten sellaisia, että ne sanoo tämän lätinän vain siksi, koska he olettavat, että naiset haluavat tämän heiltä kuulla. Toisin sanoen mä en usko, että he ovat rehellisiä oikeasti. Okei, sun kokemuksessa voi olla joku muu, mutta mulla on tämmönen. No, se miten käytännössä tämä sitten yleensä ilmenee, että ulkonäöllä ei ole mitään väliä, niin se ilmenee sillä tavalla, että tämmönen nainen yleensä valitsee sitten kumppanitarjokkaista semmosia heppuja, jotka on reilusti ylipainoisia, iäkkäämpiä, tai sitten tavalla tai toisella muuten niin sanotusti vaatimattomamman näköisiä. Tämä on ihan ok, koska mäkin on periaatteessa ok, koska mäkin on painottanut juuri sitä, että naisten pitäisi niin kuin ymmärtää se oma tasonsa ja sitten katsoa niin kuin sen oman kohderyhmänsä miehiä enemmän. Eli periaatteessa tämä on ihan ok. Mutta ongelma on siinä, että tämä kyseinen lätisijä ulkonäkö ei ole tärkeää, niin hän valehtelee. Eli ulkonäöllä todellakin on väliä. Ja tämä lätisijä osoittaa sen omilla valinnoillaan todeksi. Eli hän saattaa hyvinkin jopa hylätä sellaisen tarjokkaan, joka on lähempänä sitä niin sanottua kauneusihannetta. Virallinen syy on tietysti se, että tämä on juntti ja kemiat eivät vain toimineet. Mutta noin todellisuudessahan tilanne on jotain muuta. Eli vielä tiivistetysti, että ulkonäöllä todellakin on väliä. Mutta se ei ole ongelma. Ongelma ei ole se, että ulkonäöllä on väliä, vaan ongelma on se, että nämä lätisijät väittää jotain muuta. Ja lähes poikkeuksetta tähän ulkonäöllä ei ole väliä, lätinään yhdistyy vielä semmoinen moraalinen ylemmyyden tunne, että minä olen paljon parempi ihminen, koska minulle ulkonäöllä ei ole väliä, vaikka oikeasti on, ihan niin kuin kaikille muillekin. Eli vielä kerran, ulkonäöllä on väliä, mutta se ei ole se ongelma, vaan ongelmana on se, jos lätisee jotain muuta ja vielä asettuu moraalisesti ylemmäksi kuin joku toinen sitten. Tää oli tämmönen nopea, lätinä periaatteessa. Tää on ollut Fellusen linnake ja se on moro.